Minä ajan ensimmäistä kertaa autolla. Ootko ikinä ennen ajanut autoa? En. Toimit rauhallisesti, lähdet kokeilemaan nyt vähän sitä autoa, miten se toimii. Tiedätkö teoriassa edes, että mitä sä oot niinku tekemässä? Teoriassa joo. Apua saat kysyä, mutta nyt minä ensin vaan neuvon. Pitäis sitten pysähtyä. Mites meni? No jarru vähän tökkäs, mutta kyllä se. Tuntuuko tiukalta käännöksellä? Stop. Mennään keilan päälle. On siellä nappi ylös ja sitten sieltä. Tadaa! On se auto viisas. Onko riski, että se osuu siihen keillaan? On. No miten se tekisi nyt, että kuvittele vaikka, että se on betoniseinä tai betonipilari, niin ottaisit siihen riski, että se kääntäisi nyt tyyli faijas auton ennen sitä pilari? En. Joo, no miten se voisi nyt saa lisää tilaa sinne? Ottaa eteen. No ei kun vaan rohkeasti kokkelemaan. Mut muista kuitenkin katsoa sivupeilejä, älä katso vaan sitä pelkkää yhtä näyttöä. Huomaatko, kun Henri opettaja hyökkää täältä? Ei vaan pysty olemaan hiljaa. No siinä. Selvästi vaikka niinku minkä näköisiä ohjeita en niinku antanut sulle tuohon itse ajamiseen, niin siellä lähdit itse aika hyvin jo hakemaan semmosia niinku, että hetkonen, miten tää kytkin toimii. No siellä oli semmosia niinku perusvirheitä, mitä tietenkin kaikki tekee, kun ajaa ensimmäistä kertaa. Mut nyt sitten niinku kirsikkana kakun päälle, niin meidän pitäisi käydä liikenteessä ajamassa vielä pieni pätkä. Elikkä tuolta pitäisi meidän päästä nyt oikealle tuolta risteyksestä. Niin paljon kaasua. Sitten seuraavasta risteyksestä vasemmalle pitäisi kääntää. Vilppäällä vaan. Pane vaan kytkin pohjia ja jarrua varovasti. Ja ota vaan se käveli, me vaan eteenpäin pikkusen. Stoppa. Aha, nyt jos ei kato tuussa, joten sitten voi varovasti. Älä mitään. Henri sitä auttaa. Vilkku oikealle vain. Ja nyt pitäisi saada meidän auto sitten parkkiin tänne jonnekin. Kaassu, että tarvitaan kyykki. Olisiko se siinä?
No niin! H-hetki on koittanut. Reilu 10 tuntia simulaattorilla takana erilaisia harjoitteita ja nyt pitäisi lähteä sitten kokeilemaan käytännössä autolla samoja asioita. Eli nyt ei tehdä semmoista rataa, koska nyt tuossa äskeisellä videolla ja sillä radalla, minkä ajoit noin kuukausi sitten, niin siinä tuli niinku hyvin se sun käsittelyn taito niinku ilmi, että mitä siinä osaat ja mikä tuntuu niinku haastavalta. Vähän jännittää. 0–10, mitenkä paljon jännittää? Joku 7. No se on ihan jo semmonen hyvä jännitys. Nyt lähdetään tällä oikealla autolla kokeilemaan. Katsotaan vähän miten se menee. Eli enimmäkseen semmoista niinku käsittelyä. Katsotaan vähän miten simulaattori on vaikuttanut, että miten se tällä oikealla autolla sitten menisi. Meillä on se mahdollisimman itsenäisesti nyt mennä. Katsotaan, totta kai puutu ja jelppa, jos sitten tulee semmoisia ihan kauheita tilanteita. Reitti olisi nyt tästä Vesikon parkkipaikalta ja sitten lähettäisiin tuonne Noljakan suuntaan. Sitten ei kun vaan kuule auto käyntiin. Ja Mitenkä paljon Hanna oot ajanut liikenteessä autolla elämässä aikana? No. Nyt oot ajanut 2 metriä. kolmannesta poikki, eli Noljakan opasta. Jos sä vertaat simulaattoriin nyt, niin minkälaisia erilaisia niin kuin, tuntemuksia tulee? Et nyt simulaattorilla sä oot harjoitellut tätä tilannetta niin kuin varten. No kyllähän nyt tää on ihan oikeesti tapahtunut. Mut mites nyt kun sulla ei oo simulaattorissa, kun sä oot ajanut, ja nyt kun ei oo ollut sitä semmoista niin kuin pelkoa, ja se on aika monta kertaa mennytkin ihan seinään se auto, eikö oo? Niin nytten minkälaista hyötyä sä oot saanut, kun sä oot päässyt aloittamaan sen niin kuin semmoisessa rauhallisessa ympäristössä. Mietipä, jos ihan ensimmäinen kerta ikinä olisi ollut nyt niin kuin näin, niin jännitys olisi ollut varmaan niin kuin paljon enemmän. Kyllähän tää se simulaattori tuo semmoinen niin kuin turvallisuuden vähän tunne, että tavallaan on jo niin kuin... Eikä tuolta lähtee semmoisen. Joo. Just my kicks, they cost a stack. Never. Ja sitten oikein, tästä voitaisiin kokeilla jostain kohin mäki lähti. Mikä itelle jostain mieltä. Tähän vaikka? Joo, tähän vaikka, jes. Ihan rauhallista tahtia. Menit vähän, että miten se on. Simulla on mennyt. Mihin? Eli sitten tuosta kolmilta niin voitaisiin lähteä kanssa oikein.
mopoauton viereen peruuttamalla. Ihan yllättävää. Kyllä. Et sanottaanko näin, niin kuin, että ensimmäistä kertaa liikenteessä niin ihan tosi hyvin. Tosi hyvin. Että se tosiaan, just se havainnointia, että just sivustat muistaa katsella ja just ympärille muutenkin katsella. Mutta tietysti varmasti niin kuin ekkaa kertaa, kun oot liikenteessä tälleen, niin jännittää tää autokin jonkun verran. Huomasiko sitten niin kuin nyt opettaja, niin kuin, että oli semmoista taitoa alla? Osaamista alla? Joo. Kyllä siinä selkeästi niin kuin käsittelyssä huomasi, että oli ihan hyviä juttuja. Että ratin käyttöä, vaihteiden käyttöä. Rattiotteet, miten hyvin siihen ohjasit vuorottaisohjauksella. Sä et yhtään niin kuin lypsänyt sitä rattia, etkä mitenkään. Niin kuin, siis se oli tosi jämäkkää tuo sun ohjaaminen. Totta kai välillä vähän meni niin kuin liian oikealle auto, mikä on alussa tosi normaali. Ja sitä lihasmuistimia näin siellä, että niin kuin siellä rupesit vaihtamaan vaihetta, niin se kaikki tapahtui niin kuin itsestään. Ja miten rauhallisesti. Ei yhtään mitään semmoista riehumista ollut. Ja sitten mietipäs tää, missä me ollaan. Voiko tämän auton paremmin nyt niin kuin laittaa tähän mopoauton viereen? Ei. Hän ajoi ensimmäistä kertaa ikinä autoon nyt. Niin. Mieti. Niin onhan tällä niin kuin selkeästi taitoa nyt alla, mitä sä oot siitä simulaattorista saanut.